päivää! Minä olen herra Leppä. Ei kun, oliko se leppäpuu? Taisi se olla puu, minä olen sitten varmaan lammas. No, sovitaan, että minä olen lammas. Tänään me sitten vähän katsellaan jotain kuvia. Sitten minun pitää tunnistaa ne. No niin, aloitetaan ensimmäisestä. No, sehän on ilmiselvä. Koira. Koirahan se on, eikö niin? No, siirrytään seuraavaan. Apua, se on ampiainen. Apua, nyt se tulee pistämään mua. Hei. En kyllä enää kato yhtään kuvia, jos tulee vaikka joku kirahvi. Niin joo, mutta niin, kommenttia saa pistää, joo. Mitäs tykkäsitte, mutta hei hei.